Kaikki koronarokotteet, mitä Euroopan unionin alueella käytetään, niin ovat saaneet Euroopan lääkeviranomaisen myyntiluvan. Suomessa käytetään vain myyntiluvallisia rokotteita. Euroopan lääkeviranomainen on asettanut kriteerit myyntiluvalle, ja ne on ihan samanlaiset rauhan aikana ja nyt pandemian aikana. Eli mitään ohituskaistaa ei ole. Euroopassa lääkeviranomaisen hyväksymät koronarokotteet, niillä on merkittävästi enemmän hyötyjä suhteessa havaittuihin haittoihin, jotta ne saavat ehdollisen myyntiluvan. Kaikilla rokotteilla voi olla haittavaikutuksia. Yleisimmät haittavaikutukset on sen pistospaikan kipu ja punotus, turvotus, kuumotus. Voi tulla kuumereaktio, voi tulla väsymystä, lihassärkyä. Nämä on ne yleisimmät. Ja sitten tietysti saattaa tulla vakavia, mutta hyvin, hyvin harvinaisia haittoja, jonkalainen on tämmöinen vakava allerginen reaktio. Ihan niin kuin kaikkien rokotteiden kohdalla, niin siellä missä rokotetaan, pitää olla valmius hoitaa vakavia allergisia reaktioita, niin myös koronarokotuksen suhteen. Valtaosa koronarokotteilla havaituista haitoista on lieviä, menevät ohi muutamassa päivässä, aiheuttavat epämiellyttävää oloa, mutta ovat vaarattomia. Tällä hetkellä maailmassa annetaan useita eri koronarokotteita, miljoonia annoksia, ja rokotusvauhti kasvaa koko ajan, mikä tarkoittaa, että myöskin seurantatietoa saadaan lisää. Me saadaan sitä Euroopan unionin alueelta, omasta maastamme, mutta myös muualta maailmasta. Ja tämä tieto sitten lisää meidän ymmärtämystä, miten rokotteet toimii ja kuinka turvallisia ne ovat. Minä olen ylilääkäri Hanna Nohynek. Kannustan sinua ottamaan koronarokotteen sitten, kun sinun vuorosi tulee. Jos sinulla on kysymyksiä rokotteen hyödyistä ja haitoista, voit käydä katsomassa sivuiltamme www.thl.fi/koronarokote. Siellä löydät vastauksen usein kysyttyihin kysymyksiin.